Kiitos Juha ja hyvää huomenta kaikki avoimet ihmiset. Kaikki, jotka tuntee ministeriön toimintaa, niin tietää, että mä en suinkaan ole mikään avoimen tieteen tai viitearkkitehtuurin ekspertti. Tämä on sillä ministeriön korkeakoulu- ja tiedepolitiikan osastolla ja vastaan tiedepolitiikan kokonaisuudesta tällä hetkellä. Tulen tulevaisuudessa sitten toimimaan tämän ATT-strategiaryhmän puheenjohtajana ja onhan se tietysti ihan mahtava aloittaa tällä lailla puhumalla siitä asiasta olematta ollut mukana siinä kehityksessä, mutta totta kai tämä vakavasti puhuen tämä asia on koskettanut paitsi meidän ministeriön toimialaa, niin suomalaista tiedettä jo ennen kuin nämä varsinaiset ATT-hankkeet tai sen edeltävät hankkeet on käynnistetty. Ja on erittäin tärkeää, että tutkimuksen integriteettiin ja hyvään tieteelliseen käytäntöön kiinnitetään myös tätä kautta huomiota, että yritetään olla avoimia. Avoinhan ei tarkoita, niin kuin kaikki hyvin tiedetään, niin sitä, että kaikki on kaikille saatavissa kaiken aikaa ilmaiseksi ja ilman ehtoja. Tämä on se tematiikka, jonka takia edelleen aika monipolvisesti tullaan tekemään tätä avoimen tieteen ja tutkimuksen hyväksi jo aloitettua työtä tulevaisuudessakin. Tähän etsimättä tulee aina vertauskuvana mieleen äitini sisarusparvi 40-luvun Kainuusta, jossa yksi siskoksista sai nuken. Oli ollut vain räsynukkeja käytössä aiemmin ja sitten oli tämmöinen ihan oikea teollisesti valmistettu nukke tarjolla. Ja muut siskokset olisivat menneet mummulle valittamaan, että kun tuolla on toi hieno nukke ja vaan se saa sillä leikkiä ja me muut ei saada. No mummu oli sitten sanonut, että se on yhteinen nukke. Niin tätini oli todennut, että yhteinen vaan muuten minun. Ja niin kuin tästä hengestä onneksi on päästy niin kuin eteenpäin, että joo, okei, että toki niin kuin, on jonkunlaisia oikeuksia ja omistajuuksia edelleenkin jatkossa, mutta että yhdessä hyödytään siitä, mikä on julkisella rahalla aikaan saatu, kun ollaan avoimempia. Tämän päivän puheen pääasiat on itse asiassa tuosta otsikosta, jos nostaa esiin kaksi sanaa, niin on tämä palvelut ja aina vaan alleviivaten se avoimuus. Ja tämän tilaisuuden taustalla, niin kuin hyvin tiedätte, on tämä viitearkkitehtuurin valmistuminen tässä nyt ihan äskettäin. Ja viitearkkitehtuurissakin on kysymys siitä, tai tässä koko tematiikassa, että yritetään hallita tätä asiaa yhtäläisin lähtökohdin, tätä avoimuutta, joka sinällään voi olla välillä vähän abstrakti asia, ja niin kuin, että tunnistetaan aiempaa selkeämmin se, että syntyy kustannuksia samalla, kun ollaan avoimia, ja että ne kustannukset ei välttämättä synny samaan paikkaan kuin missä ne hyödyt syntyvät. Miten me pienenä maana, jossa useammankin hallituksen ajan on jo ajettu tätä tällaista työnjaon ja yhteistyön tavoitetta, niin miten me handlataan tämä homma. Meillä on aika hyvä etulyöntiasema moneen isompaan ja poliittisesti vielä enemmän hajallaan olevaan maahan nähden. No, tässä on vielä taustaksi tämä koko ATT-hankkeen aikataulu, eli ensi vuoden loppuun asti tämä hanke on tällä haavaa niin kuin aikataulutettu. Ja kaikkien näiden politiikkatoimien, joita ministeriö on mukana edistämässä, tavoitteena on ylipäätään se, että meidän tutkimusjärjestelmä olisi kilpailukykyisempi, tulevaisuutta paremmin kestävä ja laadukkaampi. Mutta mun mielestä me aika paljon pidetään esillä tätä niin kuin järjestelmän näkökulmaa ja sitten pitäisi muistaa pitää esillä myös sitä yksilön näkökulmaa, että tästä on hyötyä myös sille yksilölle, joka siinä järjestelmässä toimii. Että niin kuin olen oppinut tässä korkeakoulutuksen ja tutkimuksen politiikkakysymysten parissa työskennellessä sen, että aika huonosti motivoi sonkajärveläistä lukiosta juuri päässyttä opiskelijaa se, kun sanotaan, että Itä-Suomessa on tosi vähän hammaslääkäreitä, että nyt kansi ruveta hammaslääketiedettä opiskelemaan. Että se ei välttämättä ole niin kuin se ensisijainen ajuri ihmisen toiminnalle. Ja sama myös tässä tutkimuksen puolella. Mutta kaiken näiden toimien takana on se idea, että yhdessä entistä laadukkaammin tekemällä myös meidän maa menestyy, mistä taas on meille kaikille hyötyä, jos nyt vähän yksinkertaistetaan tätä sykliä. Ja tietenkin näinä päivinä ja aikoina on helppo
alleviivata sitä, että tutkimukseen luotettavuus on tietenkin sen hyvän tutkimuksen yksi ihan lähtökohdista. Ja avoimuudella pystytään toki siihenkin asiaan vaikuttamaan, että eihän rikoslakikaan estä rikoksia tapahtumasta, ja näin ollen tämmöiset niin kuin erilaiset tiedepoliisijärjestelmät ei ehkä tule olemaan se ratkaisu, millä me pidetään huolta siitä, että tutkimuksen tekemisen hyvät käytänteet edelleen vahvistuvat maassamme, vaan sen täytyy pohjautua tällaiseen niin kuin tutkijakunnankin yhteiseen luottamukseen. Ja tokihan tietenkin se, että me Suomessa toimitaan jollain tavalla, niin on vasta yksi osa, että tokihan tiedeyhteisö on sitten paljon laajempi kuin ihan kansallinen konsepti. No, tieteen kaikenlaisia vasta-argumentteja voi esittää, ja voihan olla niinkin, että niitä aineistoja, joita avoimeksi saatetaan, on manipuloitu, mutta kyllä niin kuin tieteen itsensä korjaavuus, niin kuin tiedeyhteisön sisältä lähtevät erilaiset toistettavuuteen liittyvät asiat esimerkiksi on ne tapa, jolla me pystytään tekemään uskottavaa, arvostettua ja kansalaisten päätöksentekijöidenkin silmissä niin kuin kiinnostavaa työtä. Suomihan on yksi niistä maista, jossa tutkimukseen ja tieteeseen luotetaan kaikista eniten. Tuolla kadunmiehetkin, tästähän on niin kuin vuodesta toiseen selvitettyä tietoa saatavilla, ja meillä ei ole myöskään varaa menettää tätä luottamusta, koska yksi kolmasosa Suomen tutkimukseen investoidusta rahoituksesta tulee meidän kaikkien maksamana verovaroista kootusti. No se, että on avoimesti saatavilla, ei tietenkään ole vielä niin kuin ainoa tavoite tässä meidän toiminnassa, vaan että tutkijat toimisi näiden avointen lähteiden perusteella, ja että myös niin kuin vastaanottava taho olisi reseptiivinen, valmiiksi niin kuin innostuneena kopollakourin odottamassa sitä, että mitä tutkijayhteisö syöttää tämän hyödyntämisen näkökulmasta. On tärkeää myös, että hyödyntämistä ajatellaan paljon laajemmin kuin kaupallistamisena. Et meillä on pienessä maassa myös paljon sellaista tietoa tuotetaan, jota ei voi tai jotain kannata kaupallistaa, että on niin populaatiospesifistä esimerkiksi ihmisgenetiikkapuolella, mutta silti voidaan hyödyntää niitä tuloksia vaikkapa HUS-labissa koko Suomen hyväksi tehtävässä diagnostiikkatyössä tai hoitokäytänteinä tai päätöksenteossa. Ja meillä on tämä vaatimaton tavoite, että ensi vuoteen mennessä olemme johtava maa tieteen ja tutkimuksen avoimuudessa. Paikalla olevat ministeriökollegat ovat asiantuntevampia ja pystyvät arvioimaan, miten hyvin me tähän tavoitteeseen päästään, mutta siitä sitten jossain toisessa yhteydessä. Tässä on edelleen nämä toimintaperiaatteet, jotka ei ole siis uusia tai tätä puhetta varten keksittyjä ja miksi olisivatkaan, vaan jo tämän koko ATT:n alusta asti mukana kulkeneita periaatteita, ja en tiedä, kannattaako niitä yksityiskohtaisesti tässä käsitellä, koska puheenjohtajalla on tuossa tuommoiset isot kupongit, joissa on isot numerot, ja en halua joutua siihen tilanteeseen, että näitä teille jo tuttuja asioita räplätessä, niin menetän sen aikani sanoa kaikki ne asiat, jotka minun oletetaan sanoa. Tämä on keskeinen kalvo ja toi avoin lukko tai avoin A-studion A:ta muistuttava rakenne tuossa keskellä vie tietenkin aika suuren huomion, mutta ne ulkokehällä olevat asiat on itse asiassa se, minkä takia tätä aukaisemistyötä on tehty. Tässä kalvon alareunassa näkyy ne henkilöt, joiden tuottama materiaali tämä on, ja Sarah Brown ja Kingsley on sen herran sukunimi, mutta etunimeä en näillä vahvuuksilla näekään. Tässä on keskeistä huomioida se, kun tänä päivänä tämä hallitus ja edellinen hallitus on paljon korostanut sitä, että osaamista täytyy hyödyntää ja että pitää tehdä osaamisen perusteella liiketoimintamalleja, niin se on itse asiassa vain yksi asia, mitä me voidaan tällä avoimuudellakin edistää. Tässä on paljon muun tyyppisiä vaikutuksia tässä kuvassa. On politiikkoihin ja poliitikkoihin vaikuttaminen, eli julkiseen päätöksentekoon vaikuttaminen, kansalaisyhteiskuntaan vaikuttaminen, eri koulutusasteiden toimintaan
kontribuointi, rahoituksen käytön läpinäkyvyyden korostaminen ja toi, mikä on tuolla ylhäällä vasemmalla maapallon päällä, on lehtiäkö siinä nyt on, niin me pystytään edesauttamaan myös muiden maiden tutkijoita, erityisesti sellaisissa maissa, joissa ei ole a. korkeakoulutettua väestöä riittävästi maan tarpeisiin ja b. mahdollisuutta tehdä tutkimusta sillä intensiteetillä, kun meillä kuitenkin edelleen on huolimatta näistä leikkauksista. Eli tämä tämmöinen globaalimpi vastuu ja yhteiskunnallisempi merkitys tällä asialla on myös niin kuin maan rajojen ulkopuolelle. Ja kyllä niin kuin omalle työlle saa lisää näkyvyyttä tätä kautta. Ja itse hyötyy siitä, ei paitsi että muut siteraa sun työtä, että vau, vautsi meni hienosti, vaan että voi saada palautetta myös siitä, mitä voi tehdä paremmin. Ja virheet tulee ehkä korjatuksi. Haluan kuitenkin käyttää senkin mahdollisuuden tässä, että sanon, että tokihan toistettavuuden ongelmat ei aina liity siihen, että aineistoa olisi manipuloitu, mutta se on toinen juttu. Mut ylipäätään niin kun tämän tiedon ja osaamisen monipuolisen hyödyntämisen nopeuttamisen prosessi on mahdollista, ja se on kiinnostavaa poliittisen päätöksenteonkin kannalta, ja se on yksi syy, minkä takia mekin niin vahvasti ollaan tässä mukana, että se osaaminen, jota meidän kansakunnassa on, niin tulisi hyödynnetyksi. No, ainahan on pilviä kaikilla taivailla ja niin tietenkin tässäkin, ja minkälaisia uhkia nyt ehkä tämän avoimuuden etenemiselle tässä ja nyt on, liittyy siihen tutkimustiedon laatuun, mistä tässä on jo ollutkin vähän puhetta. Mutta myös se, että okei, että tehdään ihan hirveästi nyt avoimeksi kaikkea ja sitten se vaan niinku jää siihen ja ei innostuta ja ajatellaan edelleenkin, että yhteinen vaan muuten minun tai että minähän olen nämä ihan omalla rahalla kerännyt, että miksi minun pitää nämä avata, sitten voi kysyä, tai perinnölläkö vai otitko pankkilainaa, ei kun sain Suomen Akatemialta, tyyppistä keskustelua kyllä käydään edelleen, mutta se on ihan rehellisesti sanottuna vähentynyt huomattavasti siitä, kun mitä se on ollut aiemmin. Sitten on myös tämä, että tosiaan, että jos joku on avoin, niin miksi minä joudun siitä maksamaan tai miksi siitä maksetaan ylipäätään. Tätä työtä meidän täytyy tosiaan vielä jatkaa, että avoin ei ole yhtä kuin ilmainen ja ehdoitta saatavilla oleva. Sitten myös se, että mitä itse voi tehdä tai mitä itse pitää tehdä tämän asian edistämiseksi, voi olla epäselvää yksilöille ja organisaatioille. Ja sitten, että joo, kyllä me sitoudutaan tässä niin kuin strategiatasolla näihin käytänteisiin ja tosi hyvä juttu, mutta sitten mikään ei muutu siinä arkipäivässä. Ja kaikki me, jotka ollaan organisaatioissa, joissa on erilaisia strategioita, tiedetään, että tämä ei ole niin kuin pelkkää pahaa tahtoa, että näytettäisiin hyvältä paperilla, vaan että se arkipäivän jalkauttaminen on itse asiassa se, mihin ei niin sitten, kun tulee uusia tavoitteita ja uusia päättäjiä organisaatioiden sisälle ja niiden ulkopuolelle, niin jää vähän niin kuin kesken, ei ehditä niin sitten paneutuakaan siihen. No, tänään tosiaan kuulette sitten asiantuntevat puheenvuorot ja käytte keskustelua tästä arkkitehtuurityöstä, joka juuri on tullut julkiseksi. Ja me nähdään ministeriössä tämä arkkitehtuuri merkitykselliseksi juuri näin, että se mahdollistaa sen kokonaiskuvan luomisen näistä prosesseista ja sitten myös niistä palveluista, joka sana oli myös tuolla otsikossa, joita tarvitaan, että ollaan avoimia ja hallitusti avoimia. Eli niin kuin, ollaan niin kutsutusti samalla lähtöviivalla. Ja sitten kun tätä järjestelmää kuitenkin ohjataan eri suunnista, niin on tärkeää, että se tehdään niin kuin samaan suuntaan, että eri ohjaustahot ei ohjaa eri suuntiin ja että organisaation sisällä ne tavoitteet on ristiriidassa sen kanssa, mitä on yhteisesti sovittu. Ja sitten kuulemma slangia on tämä tiedekiihdytin sana, että tällä tavalla voidaan niin kuin, ei kiihtyä ehkä itse, mutta nopeuttaa sitä prosessia, jolla tieto hyödynnetään yhteiskunnassa, mistä tuossa jo taisin paasata vähän aiemminkin. Mutta sitten jos puututaan tuohon ohjaukseen vielä vähän tarkemmin, koska sehän se tietenkin on se
rooli, paitsi niin kuin fasilitoija, niin myös ohjaajan roolihan meillä ministeriössä on. Niin tämä tutkimusten tuotosten arvonmuodostumisen kysymys on tosiaankin paljon monipolvisempi kuin mitä helposti julkisessa kirjoittelussa näkee, mutta on myös tärkeää se, että varsinkin kun resurssit alkaa olla vähän rajallisempia kuin mihin on totuttu viimeisen 10 vuoden aikana, niin on tärkeää, että yhdessä valitaan, mitä tehdään. Meitä on kuitenkin vaan se 5,5 miljoonaa ihmistä täällä, ja me käydään kumminkin sitä samaa kansainvälistä kilpailua, mitä Yhdysvallat käy. Meidän koko yliopistolaitos on yhden keskikokoisen amerikkalaisen yliopiston kokoinen. Ei me voida lähteä niin kuin haahuilemaan kukin omille poluillemme ja sitten tavataan, jos tavataan polun päässä. Vaikka tässä nyt peräänkuulutetaan tätä selkeää roolitusta ja työnjakoa, niin on tietenkin selvää, että ne rajat ei nyt ole sitten ihan niin kuin veitsellä leikaten piirretyt, mutta meillä on erityyppisiä toimijoita, että on niin kutsuttuja julkisia toimijoita, toiminnoiltaan julkisia organisaatioita, kuten korkeakoulut ja tutkimuslaitokset, olkoonkin, että osa korkeakouluston säätiöitä, osa yliopistoja, osakeyhtiöitä, osa muita oikeushenkilöitä, ja tutkimuslaitokset on suuri osa valtion tilivirastoja. Meillä on kirjastoja, on tieteelliset kirjastot ja muut kirjastot, on arkistoja, on erilaisia tutkimuksen infrastruktuureja ja niissä tuotettua aineistoa. Ja sitten meillä on myös iso yksityisen ja kolmannen sektorin toimijakenttä. Yksityisellä sektorillahan, tai yksityinen sektori on 2/3 meidän tutkimusintensiteetistä, ja niin kuin millä lailla se osallistetaan tähän toimintaan on kiinnostava kysymys, ja tehdään paljon esimerkiksi työ- ja elinkeinoministeriön kanssa yhteistyötä siinä. Ja sitten semmoinen toimijajoukko, joka nyt ei lukumäärältä ole prominentti, mutta jonka merkitys on selkeä, on yliopistosairaalat. Ja tämähän on vähän samantapainen kuin melko monet muutkin uudet asiat, että vaikka se tässä valmisteluvaiheessa ja ponnistusvaiheessa vaatii lisätyötä ja panostusta, niin arkipäivän rutiinityö toki voi vähentyä sitten tämän kaikkinaisen valmistelun myötä. Esimerkiksi kuvitelkaapa, miten mukavaa se olisi, kun tutkijan ei tarvitsisi tutkimuksensa tuloksista raportoida kuin yhteen kertaan, ja sitä yhtä raportointia voitaisiin hyödyntää kaikissa muissa prosesseissa, johon pitää raportoida. Meillähän on tämän slaidin kokonaisuuteen liittyen käynnissä edellisen hallituksen tekemän korkeakoulu- ja tutkimuslaitosten yhteistyö syventämispäätöksen perusteella liittyy osana tähän tutkimuslaitos- ja tutkimusrahoitusuudistukseen. Käynnissä edelleen tällainen työryhmä tai ohjausryhmä, jota kutsutaan Kotumoksi, jossa on mukana 10 hallinnonalaa ja sitten yliopistojen, ammattikorkeakoulu- ja tutkimuslaitosten toimijat. Ja vaikka verkoston jäsenet pääasiassa ei ole päätöksentekijöitä, niin kyllä me koetaan niin kuin arkipäivän tasolla, että ministeriöidenkin yhteisymmärrys tässä asiassa on lisääntynyt, mikä taas sitten osaltaan palvelee sitä ohjauksen näkökulmaa, vaikka kaikki ei ole siinä asemassa, että osallistuvat suoraan siihen ohjaukseen omissa ministeriöissään tai siellä korkeakoulussa tutkimuslaitoksessa. No, me voimme tietenkin vaan sen kuvata, että mitä me ministeriönä aiomme tässä jatkossa tehdä, ja me yritetään tehdä sitä tämän konseptin, tämän viitearkkitehtuurin avaamistyötä ja sen merkitystä osana tutkimuksen prosessia tunnetuksi eri ryhmille, jotka toimii tutkimuksen ja tieteen parissa. On tutkimusrahoittajat, tutkijat, organisaatioiden johto, tutkimushallinto, tietohallinto ja niin edespäin. Tästä asiasta on saatavissa tietoa verkosta avoimesti. Toivottavasti kaikki pääsee sinne katsomaan. Nämä sisällöt täsmentyvät, eli nämä sisältökokonaisuudet tulee tämmöisenä paketteina saataville vielä tässä kevään aikana, ja näistä kuulette tosiaan pian tarkemmin. Jos me ajatellaan ylipäätään tätä avoimuuden tematiikkaa, niin me saadaan olla ylpeitä Suomessa monesta asiasta, jotka mahdollistaa sitten sen avoimuuden tai tämän ATT-tiekartan toimenpiteiden toteuttamisen. Puhuttiinkin jo siitä, että kansalaiset luottaa tutkimukseen, tieteeseen, eivät
juurikaan kyseenalaista esimerkiksi evoluutio-oppia, joka alkaa osassa Eurooppaakin olla jo arkipäivää, siis se, että kyseenalaistetaan se. Meillä on aika korkea osaamistaso edelleen, vaikka se osaamistason nousu on pysähtynyt, ja totta kai me ministeriössä ollaan kiinnostuneita siitä, että millä lailla tämän tutkimuksen tieteen avoimuus heijastuu esimerkiksi korkeakoulutukseen sinällään, mutta myös korkeakoulujen ja toisen asteen yhteistyöhön, ja niin kuin, miten onko tällä välillisesti tai välittömästi yhteyttä esimerkiksi siihen, että koko lahjakkuuspuuli sieltä nuorisoikäluokista saadaan kiinnostumaan tieteellisestä työstä, vaikkei sitten niin kuin ihan tohtoriksi asti, mutta muilla tasoilla. Edelleenkin me ollaan kärkimaita tutkimus- ja innovaatiotoimintaan panostamisessa ja innovoinnissa, vaikka tiedämme nämä kipeät leikkaukset, joita on tehty ja joita on vielä tulossa. Tuotoksista tässä nyt armollisesti ei niin olekaan omaa viivaansa, mutta panostukset on edelleen verraten korkealla tasolla. Meillä on infrastruktuuri, jota on ruvettu tarkastelemaan strategisemmin ja kansallisesti. Meillä on tasa-arvoon pyrkivä, yhdenvertaisuuteen pyrkivä tutkijoiden toimintaympäristö. Meidän kirjastoverkko on tiheä ja toimiva, ja tieteelliset kirjastot on myös aktiivisia toimijoita omalla toiminta-alallaan. Ja tämä, minkä totesin jo ihan alussakin, että meillä on niin kuin näistä syistä, mutta myös muita syitä siinä on takana, niin mahdollisuus onnistua tekemällä tämä yhdessä. Ja luottamushan ei synny niin, että minä nyt vaikka tässä sanon, että luotetaan nyt toisiimme, mutta tässä on itse asiassa kysymys myös ihmisten välisestä vuorovaikutuksesta, ei siitä niistä teknisistä ratkaisuista tai niistä prosesseista, jotka lähtee käyntiin, vaan siitä, että luottamus saavutetaan toimimalla osana sitä tiedeyhteisöä niillä toimintamalleilla, jotka yhdessä niin kuin hyviksi on katsottu ja joita pystytään korjaamaan vain sieltä tiedeyhteisön sisältä. Tästä ATT-hankkeesta ylipäätään on saatavissa tietoa monin eri avoimin tavoin, ja täällä läsnä on kaikki nämä henkilöt, joiden sähköpostiosoitteet tässä alhaalla on lueteltu, ja käyttäneet mahdollisuuden keskustella heidän kanssaan esimerkiksi lounastauolla, jos on tähän asiaan liittyviä kysymyksiä tai myös kommentteja. Vanha visio. Tilannekuva on ehkä vähän päivittynyt, mutta visio on edelleen tämä, mikä ATT-tiekartassa oli, että tämä avoimuus voi johtaa johonkin sellaisiin oivalluksiin, joita yksin pipertämällä tai suljetusti sisäänpäin katsomalla ei pystyttäisi saavuttamaan. Puheenjohtaja on unohtanut näyttää onneksi ne numeropaperinsa. Ja tosiaankin tämä päivä jatkuu nyt asiantuntevin puheenvuoroin ja maukkaan lounaan siivittämänä. Poistun tästä itse seuraaviin seikkailuihin, mutta jos teillä on kysymyksiä tosiaankin liittyen ministeriön toimintaan, niin paikalla olevat Juha ja Eeva ja Sami tuolla takana, ja sitten CSN Pirjo-Leena on täällä teidän käytettävissä. Ja toivotan teille ensinnäkin valoisaa, iloisaa, riemullista seminaaripäivää ja sitten toivottavasti levollista ja rentouttavaa viikonloppua. Kiitos.